Je regarde la salle, je vois que la réaction est positive, je n'entends pas d'objection. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Pariisin ilmastokokouksessa joulukuussa 2015 195 maata sopii pitävänsä maapallon lämpenemisen alle 2 asteessa. Nyt sopimus on vietävä käytäntöön. Fossiiliset polttoaineet, karjan kasvatus ja metsien raivaaminen kohottavat maapallon lämpötilaa. Merenpinnan nousu uhkaa rannikkoja ja saaria. Kuivuus ja myrskyt lisääntyvät. Ja joka 6. eliölaji joutuu uhanalaiseksi. Pariisissa sitouduttiin rajoittamaan kasvihuonekaasupäästöjä ja varautumaan ilmastonmuutokseen. Tarvitaan uusiutuvaa energiaa, kestävää maataloutta, hiilivapaata liikennettä ja uudenlaisia sähkömarkkinoita. Muutokset avaavat uusia liiketoimintamahdollisuuksia, työpaikkoja, järkevämpiä tuotteita, puhtaampaa ilmaa ja turvatumpaa energian saantia. Jokaisen on tehtävä osuutensa. Ympäri maailman asian eteen työskentelee jo yli 10 000 yritystä, sijoittajaa, kaupunkia ja järjestöä. Ilmastonmuutos näkyy jo. Jokaisen maan on varauduttava muutoksiin. Ratkaisuun ei päästä ilman kansainvälistä yhteistyötä. Kehittyneet maat ovat sitoutuneet auttamaan muita teknologialla, lujittamalla yhteiskuntia ja rahoituksella. Myös kasvavat taloudet ovat mukana auttamassa haavoittuvimpia alueita. Euroopan unioni aikoo vähentää päästöjään ainakin 40% vuoteen 2030 mennessä. Vuodesta 1990 EU on jo vähentänyt päästöjään lähes neljänneksen, vaikka talous on kasvanut liki 50%. Pariisin sopimuksella koko maailma torjuu ilmastonmuutosta. Yhdessä voimme tehdä kestävämmän maailman, sekä itsellemme että jälkipolvillemme.